En mä koskaan ollut rockita, että mä olisin ollut vaan basisti ja soittanut rockia matkustaa. Eli en mä koskaan haaveillut, että mä olisin niin kuin Ossi Osborne ja sniffasin jotain muurahaisia tossa niin kuin Sunsetilla. Se on vähän mitä se ottaa, lahjakkuus sinällään, että onko se niinku, onko se kipinä, joka sit sen kaiken aikaan saa, vai onko se vaan niinku, onko se vaan niinku artistin omaa niinku henkistä masturbaatiota. Se on äärimmäisen vaikea sanoa, missä raja piilee. Totta kai mä koen, mä oon vitu hyvä, mulla on vitu paljon parempi bändi kuin mikään muu Suomessa. Se auttaa myös hyvin paljon, koska se on myös fakta monella tasolla. En mä oo kiinnostunut koskaan niinku rock-tähteys. Mä oon tykännyt sellaisista kansanmiehistä, niin kuin vaikka Rautavaaran Tapsa, enemmän. Norm, how many minutes? 7 minutes. Silloin kun me aloitettiin, jos sanoit, että sä rupeat soittamaan niin kuin bändissä, niin jengi piti sua niin kuin mielipuolena, suoraan sanoen. Tai ihan niin kuin hyvätkin tyypit, vaikka niin kuin omat perheenjäsenet olisivat, että älä nyt leiki elämälläsi. Mitä, kyllä mä ihan niin kuin alussa lähtien suoraan sanoen, niin kuin, kyllä mä hiffasin, että on meidän bändissä jotain magiaa. Sellaista, mitä nyt ei välttämättä ihan niin kuin jokaisessa vastaan tulleessa niin kuin nuhapumpussa ollut. Että, me kuitenkin pantiin siihen aika pienessä pitää aika paljon niin kuin kiinni. No itse asiassa mä tapasin Ville Valon. Ville Valo tuli aikanaan esittää idea, että hän voisi esiintyä uuden vuoden aattona Tavastialle ja hän vetää sen täyteen. Ja näin siinä sitten kävi. Tosin ei hän ole ekalla kertaa vielä, se oli tuolla semifinaalin puolella. Ja se him oli vähän eri him kuin nyt, että siinä Ville soitti vielä bassoakin. Mutta Ville oli hyvin määrätietoinen ja näki, että hän on tottunut saamaan mitä haluaa ja niin sai multakin. Toivotaan vaan, että jätkät ei ole niin vittuutuneet siitä, että mä oon myöhässä, että ne on vaihtanut lukot. Tää on siitä hyvä kämppä, että täällä on niin paljon muita rockibändejä, että voi varastaa helposti riffejä. Vessa. Suht puhdas. No sanotaan, että siitä päivästä asti, kun Asko Kallonen soitti mulle. Mä muistan, mä olin kylvys. Puhelin soi. Silloin ei ollut vielä kännyköitä. Tai mulla ei ollut. Niin, puhelin soi. Sitten kävelen näin. Silleen vettä valuen vuotaen. Ja vastasin luuden. Se on Asko Kallonen. Tää on teidän Wicked Game aika jees. Tähän levydiili. Sitten mä olin silleen, että tää on joku todella paha sikailusoitto. Ja sitten laskin puhelimen. Sitten mä mietin hetken. Muistaakseni mä tsekkasin, että mistä numerosta se oli tullut. Ja soitin back, se oli se Askon numero. Ja sitten menin
treeneihin ja mä olin ihan kuin hangon keksijä. Kaikki jätkät arvasivat, että joku on nyt on tapahtunut jotain hyvää. Juuri suorisi ihan hyvä. Hengen ei kestänyt sitä viimeksi. Kahdosta Merzblöhe heitän läpät, sitten sen jälkeen mulla on stagia, sitten me päästään 5 yli alkaa. Siis jos on tuntia varten, niin kello on melkein puoli 2. Onko se joku bändi näin jälkeen? Ei. Ensin tapaaminen oli demon kautta tietysti, ja siinä näin semmoisen aika rujalta näyttävän bändin huonossa mustavalkoisessa valokuvassa. Demo kuulosti tosi hyvältä, ja siinä oli Wicked Gameista melko lähellä se versio jo, mikä kaikki tunteekin. Sitten Ville tuli tapaamaan mua levyyhtiön toimistoon ja se oli mystisen oloinen, mutta jollain tavalla hirveän charmikas nuori mies, joka kysyi, että ensimmäiseksi saako tämä polttaa. Se tuli tietynlaisen alakulttuurin kautta, tämmöisen tietyn metallin, kootimetallin kautta, mutta kuitenkin se teki selvästikin melodisia, tarttuvia, hyviä biisejä. Ja se oli uskottava alakulttuurissa, mutta uskottava myöskin niin kuin yleisesti. Se oli kaikki tämmöiset läpimurto-elementit. Poiketen monista muista metallibändeistä, niin sillä oli vetovoimaa myöskin vastakkaisen sukupuoleen. Silloin kun valittiin Himinkaa, niin mä rikasin. Mä rikasin niin Rauli Bandic Somerjoki ja sit Type O Negative Pete Steely, koska ne ei sitten kumpikaan tee mitään. Minkä mä tajusin vasta vähän sen jälkeen oli se, että kun mä olin soittanut muita instrumentteja niin pitkään, mä huomasin, että mulle tuli semmoinen jumittava elementti, mikä kuului nyt mun äänestä, että oli pakko olla ryöki ja sit punkkupullo kädessä, koska ei tiennyt mitä tekee käsillään. Se oli hirveän niin pelottava, mutta sanotaan, että nyt niin pikkuhiljaa alkaa tuntea ehkä olonsa niin mukavaksi, että siinä on mennyt vaan 10 vuotta. She's the way hot. To describe love. He's sexy. He's like beautiful. Well, that too, but it's his music that gets me. His music is touching. Yeah. It's not like any other band. Yeah, they sing about stuff that I can basically relate to, and I just love the way that they portray it. It's like poetry. It's like yeah, beautiful. He's the Jim Morrison of our time. It's just beautiful. Yeah. It's like love and death together, and they coincide, and it's just. Poetry. It's just you don't hear it at all, like, and like from anybody else out here. They're their own thing. It's just amazing. He's got a sexy voice, like chocolate. Se on vähän surrealistinen fiilis ensimmäisen kerran, kun tapasin sen oikein niinku fanijoukon. Et se niinku tavallaan vähän herätti, että wow, et joku oikeasti tykkää siitä, mistä tekee. Ihan kiva mielellä nyt nimmareita ja kanssa joku pyytää, että se nyt on kumminkin sekunti pois mun elämässä, jos mä laitan nimmaria ja joku tulee sit tonne, niin sit se on okei. Okay. Fanit on kuitenkin tavallaan meidän työnantaja. Ilman fania niin ei olisi mitään. Ei olisi rundeja, kukaan ostaisi levyä. Ei mua hirveästi kiinnostaisi kukaan fani. Erilaiset tyypit, niin kun jotkut saattaa diikkaa hirveästä bändistä, mutta on silti hirveästi korrekteja. Niitä kai voi jubaa. Niin milloin se viimeksi oli Philadelphia, mä menin juomaan yhden bisseen, niin kun mä lähdin sinne keikkamestalle. Ja sit sen tuli sinne jätkä, joka on silleen, että joo, menikkaan helvistä, niin sitten teette. Hyvä meininki. Sitten me tietysti Kimmosin otin bisseen ja ottiin jostain ihan muusta. Politiikasta muistaakseni. Ja sehän on kiva, se on myös yksi tapa niin tavata jengiä. Että on joku tuollainen yhteinen nimittäjä. Että olkoon se sitten vaan bändissä tai ja hän tykkää siitä bändistä tai mitä vaan. Thank you. Haastattelut on ihan niin silloin, kun ne on keskustelut ja tapat uusia tyyppejä. Englannissa on myös kiva tehdä haasteeksi. Se on aika semmosia niinku, siinä on paljon semmoista kuivaa huumoria. Mut sit kun on itse mustan huumorin edustaja, niin sit maissa kuten Saksa, niin välillä se kun tekee jollekin teinilehdelle haastattelun, niin välillä se musta huumori menee vähän ohi. Ja se tuntuu ikään kuin puhuisi seinälle. Mut silloin pitää niinku alkaa taas puhua niinku kengänkoosta ja lempiväreistä. Mikä nyt sinällään on ihan ok, mut sanotaan, että on sen aika ajan haaskausta. Which was a good deed that you've done, and then when you collected the thank you felt very nice. Well, last time around, the nice thing I did was to open a door for an elderly lady in a grocery store, and she said fuck you. Ville on aika hyvä ja osaa sen alueen varsin hyvin. Osaa hyvin
kappaleitella silloin, kun tarvitaan ja osaa vastata erilaisilla tavoilla samoihin kysymyksiin. Have you been to the Rainbow Room lately? Last night. Yeah, that's yeah. Well, they actually day before yesterday as well. I like the spot. You know, it's easy. Oh, it's so easy. I know, and you can smoke. Yeah. God, have you been smoking with your throat? A bit, but I've been cutting down a lot. So. Yeah. Even though I hear that smoking is not even that bad for your throat. Sanotaan, että jos luo niin kuin hyvän haastattelun meistä, niin kyllä seuraavana aamuna ehkä hymy on vähän herkemmässä, mutta ei se nyt silleen vaikuta. Se on ehkä enemmän niin kuin opiskelu. Samahan vaan sanoin, että kun mä luen noita elämänkertoja ja sitten lukee paljon muutakin rockilehdistöä, niin, niin se on vaan tavallaan se on niin suuri osa tätä alaa. Se on hyvä tietää vähän, mitä jengi höpättää ja mikä meininki. Silloin jos jengi dikkaa jostain ja perustelee sen hyvin, niin se on äärimmäisen mielenkiintoista. Mutta yleensä kuitenkin mun puolesta voi painua vittua, ettei se nyt sillä tavalla ole merkitystä, ei se vaikuta siihen, mitä me ollaan. Mutta välillä sieltä voi tulla hyviä vinkkejä. Ei sitä itse tajua aina, että jos soittaa paljon keikkoja ja muita, niin sitä ei välttämättä hiffaa, että jos vaihtaa maasta toiseen, niin saattaa olla setti liian pitkä tai pälä. Ja kyllähän siis se on semmoista niinku, on ihan hyödyllistäkin silloin tällöin. Kyllä totta kai, jos tulee joku tosi huono arvostelu tai jotain vastaavaa, niin kyllähän se nyt vaikuttaa tietysti, mutta täytyy vaan muistaa aina, että se on yhden ihmisen mielipide ja tolleen. Mä oon tosi helpottunut, että se hoitaa ne hommat mun puolesta, että mun ei tarvitse niinku. Mä en ole mikään maailman sosiaalisin tyyppi tai semmonen, joka nauttisi siitä, että mä pääsen juttelemaan vieraiden ihmisten kanssa. Lille. Lili. Miksi pitää koko ajan vituttaa? Joo. Mä oon nyt tarjonnut vähän sulle. This is Swedish present. Oh, the Johnny Cash, so nice, the early one. Oh, turn around and you can see. Wow. It's really, really old. Oh, that's nice. Yeah, thank you so much. Good interesting stuff. Thank you. Jos alalle tahtoo, niin pitää hän olla fiksu, eli filmaattinen. Me ollaan parempia kuin muut aika monestakin syystä. Me ollaan soittu musiikkia ihan pienestä asti ja treenattiin Kajalia laittomasti sen jälkeen, kun basso pysyi kourassa. What's that? Do you want to go to some Turkish shop? Yeah. Got one there. Really? Let's go there and have a beer. Yeah. Have a brewski in there. Watch out. Watch out. No ensinnäkin biisit on olemassa ja sitten on aika joukkolahjakkaita nuoria miehiä, jos en enää niin nuoriakaan, mutta kuitenkin siinä tekemässä niitä. Ja sitten myös sellainen ikään kuin ehkä elämäntapa, joka aika noin kaavoihin sitoutumaton ja valmius viettää aikaa tien päälle ja erilaisia, se on kombinaatio erilaisia asioita. Menestyminen varmaan pohjautuu siihen vilpittömään haluun tehdä sitä, mihin uskoo. Tämä on aika kliseinen vastaus, mutta ja mä oon aikaisemmin, kun mä oon kuullut niitä että jengi sanoo sitä haastattelussa, niin mä oon vihannut sitä, mutta ilmeisesti se on totta. Rock and roll, humu. Onhan tietysti Ville aika lailla semmoinen keskus- ja keulahahmo siinä, ettei sille voi mitään. Ja siinä yhdistyy tämmöinen määritietoisuus ja lahjakkuus ja tämmöinen pitkäjännitteisyys, mitä nyt on tietysti aika harvinaista pop-piireissä. It's not mass-produced, it's not like, what's gonna be good on the radio? Let's churn out some crap so some kids will buy a t-shirt. It's like, it's real emotion, and like, when you can listen to a band, when you can put on four of their CDs in a row, not skip a single track, and love every song, and feel every song emotionally, then that's a real band. And that's what him is. Timin vahvuus on ehkä siinä, että sillä on hirveän laaja ja sellainen lojaali fani. That was the Kings?
joukko, joka seuraa kaikkea, mitä se tekee. Ja se on aika laaja nyt tällä hetkellä maailmanlaajuisesti, ainakin Euroopassa ja Amerikassa. Sen sijaan sitten taas esimerkiksi radiosoitto ja tämän tyyppiset asiat on aika heikossa jamassa. Sitten jos verrataan Hanoin tilanne oli se, että Hanoi oli hyvä livebändi ja saavutti sillä niin kuin mainetta, mutta Hanoin levymyynti oli mitätöntä verrattuna esimerkiksi Himin myyntiin. I heard from him when I flew to Finland for a skateboard contest. And it was May 2000, and there's posters everywhere of Razorblade Romance. Went to the hotel, saw the video of Right Here in My Arms. It was number one, and it was on like every 20 minutes. I was addicted. Him is the perfect rock band. Like, you got Gas, like the fat drummer who just rocks so hard. You got Lindy with the dreads. You got Mies, you got Burton, and Villa, who's like the perfect front man. I wouldn't have it any other way. Bill has some serious problems before the show and he needs to take care of them. Ulostusvaikeuksia. Hirveän kurveen, kurveen. Yksi tärkeä tekijä on tietysti se, että bändissä on selkeä liideri. Villellä on valtavan hyvä tietoisuus siitä, mitä musiikkihistoriassa on tapahtunut noin nuoreksi ihmiseksi. Sitten se on oikeasti hyvä muusikko, mitä hirveän moni ei välttämättä tiedä. Ja se on mennyt monimutkaisuudesta kohti yksinkertaisuutta ja on ollut valmis tekemään tosi paljon duunia sen eteen. No se, mikä on tietysti ihanaa niin kuin popmusiikissa ja kaikessa viihteessä, on se, että mitään sellaista kattoa ei ole olemassa. Siitä voi tulla kuinka iso tahansa. Musiikkibisnes on niinku laillinen mafia aika pitkälle. Tarvitaan niinku menestymiseen tarvitaan muun muassa pelkästään ystäviä ja kriitikoita. Jos se tietysti tekee paskan biisin, silloin se biisi on paska. Sitä, mutta sitä ei välttämättä itse huomaa enää metsää puolta. Joten mitä enempi on tuttuja ja mitä korkeammilla palleja, sen parempi. Mihin auttaa pelkästään se, että on niinku suht hyvä suustaan ja ei sylje tuoppiin. Se on ihan niinku tähän mennessä aika pitkään. Ja muuten se on pelkkää onnea. Sä voit pelaa jokeripokeri jossain niin kuin Lost and Foundissa. Aina sanotaan, että kun tekee tällaista hommaa, niin elämästä tulee vähän kuin sekavaa mun mielestä. Välillä on silleen, niin kuin, tai huomannut, että mekin ollaan kuitenkin aika kauan nyt rundailtu ja niin kuin häröity. Välillä on silleen, niin kuin, että ei oikein tiedä, että missä mä oon. Se on mun mielestä semmoinen niin kuin varjopuoli. Tietyllä tavalla niin kuin musta tuntuu, että jokainen ihminen kaipaa jotain rutiineja. Että mä niin kuin välillä kaipaan, että voiko päästä takaisin armeijaan. Herään saamu kuulla, että pelas vähän pingistä viikonloppuna. Aina, joka päivä. Kyllähän kaikista asioista aina häviää se tietty loisto, sitten kun sä teet sitä juttua oikeasti. Että en mä niin kuin ymmärtänyt, miten rankkaa duunia tää oikeasti on. Ja miten paljon joutuu matkustelemaan. Ja matkustelu nyt sinänsä on hauskaa, mutta ei ikinä kerkeä näkee mitään muuta kuin hotellihuoneita. En mä tiedä, ei se niin kuin keikkafiilis on mihinkään kadonnut. Se on niin kuin hienoa edelleen. Se on tosiaan vain 1,5 tuntia vuorokaudesta. Muu on sitten sitä venailua ja matkustelua ja tällaista. I'll have three. Three, yes. And six. Okay. And then I have the teriyaki tuna filet. Yeah, teriyaki. Yeah. Suomalainen niin tiala tähteydestä kautta niin kuin alansa taituruudesta on just tätä, että koko kansakunta on takana, kun mennään Amerikkaan soittamaan, mikä on mun mielestä ihan niin kuin hanurista. No, jos haluaa pärjää niin musa-alan, niin joko pitää olla niin kuin todella niin kuin egocentrinen runkkari, että kelaa vaan itseään, tai sitten pitää olla todella huumorintajuinen. Ja mä en tiedä kumpaa mä oon, se vähän riippuu nyt päivästä päivään, mutta koska tämä on ihan niin käsittämätön tämä niin meno. Mennään keikkamestoon, sitten siellä on aina 15 tai levyyhtiötyyppiä sellainen, yeah, dude, that was awesome, man. Sitten on silleen, että all right. Mitä siihen voi sanoa? Olla silleen, että jee, vittu, me ollaan todellakin hyviä. Eihän nyt niin voi sanoa. Mulla on välillä niin kuin villästä sellainen olo, että
se voisi tehdä monia muitakin asioita, mutta musiikki on jotenkin sille sellainen asia, mikä selkeästi ehkä niin kuin tietyllä tavalla pelastaa sen muilta asioilta. Ja sillä on selkeästi intohimo ja kyky tehdä sitä omaa juttuansa. Ja sillä on myös selkeä näkemys siitä, mikä sen oma juttu. Se on hirveän tarkka siitä, mitä ei pidä tehdä. Tämä on tämä, mistä tykkää Jenkeissä ja Englannissa. Tätä löytyy ihan törkeästi, mitä mä oon. Suosittelen lämpimästi. Tommy Leen, uusi oma elämän kerta. Kertoo pippelistään kaiken. Siinä onkin kerrottava. Mitä mä oon oppinut? En mä oppinut juuri mitään. Sanotaan silleen, että niinku... Mä oon nähnyt makeat paikkoja ja mulla on aika hyvä muisti, niin mun ei tarvitse katsoa valokuvakirjoja nähdäkseni maailmaa, vaan mun muistaa aika paljon niitä juttuja ja siitä mä oon tosi onnellinen. Niin se kommunikoimaan erilaisen jengen kanssa. Se on ollut helvetin laista tapaa niin porukkaa eri maista ja niin maailmoista, eri aloilta. Se on rikkautta. Siitä mä oon ehkä onnellisen tästä kaikesta. Pysykää tiivisti vaan päät, joo. Totta kai se, että jos tekee jotain, mistä tykkää ja onnistuu siinä ja onnistuu siinä uudemman kerran, niin totta kai se silloin huomaa, että tekee jotain oikein. Ja totta kai siitä tulee, niin kuin, tulee helppo pystyä fokusoimaan. Ei ole niin epävarma. Mä oon aina ollut kusipää. Silloin, kun pitää olla kusipää. En mä niin usko, että ei tää ole mitenkään aikaan saanut sitä. Sanotaan, että totta kai kaikessa pitää olla kusipää. Jos sulla on 5 minuuttia aikaa ja sulla on joku tärkeä tehtävä, mitä sun pitää tehdä. Jos sä saat sen tehtyä sillä, että sä huudat. Totta kai sä huudat vaan sen takia, että sen jälkeen voi ottaa relaa. Se ryssit se solofairi alun. Se ei ole merkistä. Te voitte selittää se. Ainoa asia, mikä mä oon niin yllättänyt, on ollut se, että kuinka paljon maailmassa on vielä sellaisia bändejä, jotka tekee tätä fyrkan takia. Siitä mä oon ihan vitun pettynyt. Tai siinä kun huomaa sen, että kuinka niin pikkusielusti jengi on, kuinka vähän oikeata, ihanaa, satumaailmallista mystiikkaa löytyy musiikin takaa. Sieltä löytyy vaan runkku, jolla on vaan fyrkka mielessä. Sitten pitää muistaa myös se, että jotkut tyypit tekee niinku musaa niinku fyrkan takia. Jotkut tekee sitä sen takia, että pääsee matkustamaan. Jotkut tekee sitä sen takia, että ne haluaa sikailla. Jotkut haluaa tehdä mitä vaan. Kaikille on niin paljon erilaisia syitä. Jotkut haluaa tehdä musaa musan takia. Mä haluan tehdä musaa musan takia. Musa on ollut aina mulle sellainen frendi, joka ei koskaan niinku jättänyt tähän mennessä. Niin se tekee musta onnellisen. Tosiaan voihan sitä kuvitella, että jos joku itäala olisi kersa ja silloin olisi joku vastaava idis, niin olisi sitä sitten silleen määlännyt. Mene mieluummin sinne armeijaan, kun siellä on niin paljon hauskempaa kuin mitä. Mulla on kanssa mun perhe, mutsi näyttelee ja faija on muusikko, niin en mäkään nyt lähtisi sitä hirveästi niin kuin mainostaa, että joo, oli vitu hauska elämä. Duuna on samanlainen. Mikä? Mistä teet? Siis tää menee tänne, mutta se pitää mennä tonne. Joo, mutta nää menee suoraan tänne. Ei se mitään muuta piuhat olla. Joo, mutta se kato pitää tulla myös meille. No ei välttämättä. Ei välttämättä tarvitse tuolla. Ja tuossa on XL-alla sekä kuulia. Jää vitulevän rumpupenkki. Ei Pekka kerta, kun olet Lista ykkösen, mutta se ei ollut niin kova juttu kuin se, että ekaa kertaa viisi on radiossa. Se on paljon kovempi. Tai ekaa kertaa näkyy videotelkkarissa. Koska kuitenkin on kasvanut telkkarin ja radioja ja niin kuin tollaista juttuja parissa. Ja sitten sama, että saa levynsä kauppaa. Ja sitten se kaikki on silleen, että jos sulla on yksi ykkönen, niin eihän loput ykköstä enää tunnu missään. Mitä itse huomannut kanssa silleen koronista, joka kelailee, niin kuin, että jos joku levy ei mene niin top 20, niin on silleen, niin kuin, mitä vittua. Että eihän tämä ole niin kuin mahdollista. Koska siihen on tottunut jo. Meillä on mennyt jostain syystä niin hyvin. Ja meillä on koko ajan kaikki vaikka Saksassa ja Suomessa levyt ollut, niitä automaationa. Että näin tapahtuu, mikä on tavallaan niin kuin hullua, mutta niin se nälkä kasvaa syödessä. Sä oot stressaantunut oikeesti. Ei, no mitenkään. Oot. Mä en vastaa sen hieronnan jälkeen mitenkään. Mitä sä yhdessä nyt? Oliko happy ending? Oli happy ending. Mä saas viis happy ending. Joo, mä koen, mä oon menestynyt ihan ok nyt tähän mennessä. Tai tähän mennessä kaikki on mennyt hirveän hyvin, mutta nyt se hankaluus onkin siinä, että pystytään osoittamaan niin kun, ja näyttämään, että me pystytään jatkaa tätä. Ei se ole numeroita, vaan se on se, että tuntuu sisällä hyvältä.
se on niinku loistavaa, että kaikki on käynyt näin, koska ja nyt kun bändi sai diilin Amerikassa, niin se on juuri se, mitä piti tapahtua. Et ne pääsee pois ikään kuin tästä SM-liigasta kohti NHL ja saa sieltä uutta tietämystä ja uusia yhteistyökumppaneita. Tällä hetkellä näyttää siltä, että ei ole niinku mitään järkevää syytä, miksei se vaan jatkuisi. Siis kyllähän mä oon uskonut itse aina, tai uskonut ja toivonut, että kaikki menee hyvin. Pakkohan siihen on itse uskoa, ei siitä muuten mitään tulisi. Mutta siis onhan se nyt ihmeellistä. Just kun oltiin tuolla Bostonissa, mä olin siellä, kun mä olin 15-vuotias, mä olin siellä Berkeleyssä yhden kesän opiskelemassa. Ja nyt sitten 13 vuoden jälkeen kävelin niitä samoja kulmia siellä ja mietin, miten paljon asiat on muuttunut siitä. Ei ollut vielä ihmistietoakaan, niin kyllä se jotenkin ihan uskomaton fiilis on. Niin se menestyminen, ei sitä oikeastaan tajua eikä sitä tule ajatelleeksi vielä. Et luultavasti se aukeaa ehkä sitten myöhemmin, sit kun kaikki on loppu tai kaikki on ohi, niin ehkä siitä näkee sen eri tavalla. Et ei sitä mun mielestä kannatakaan tässä vaiheessa hirveästi alkaa ajattelemaan, varsinkaan kun en mä juurikaan niinku seuraa sitä, että koska siinä on itse niin intensiivisesti mukana, niin sitä on vaikea asettua semmoisen asemaan, joka näkee sen ulkopuolelta. Mä vaan tykkään soittaa ja mä oon jotenkin vaan ylpeä siitä, että mä saan soittaa ja vaikka sitä mikään muun kiinnosta. Jos mä saan sillä maksettua mun vuokrat ja puhelinlaskun, okei. Tänä päivänä mä koen, että tämä on mulle työ. Sanotaan, että tämä on työtä, mitä me tehdään nyt, mutta se, että se ottaa musiikki, niin ei se ole työtä. Tämä on työtä sen takia, että mä voisin tehdä paljon parempiakin asioita tällä hetkellä. Kuten katsoa Taru Sommasta herrasta osaa 1 DVD:ltä. Tai lukea kirjoja, tai kylpeä, tai tsekata pörssiä. Se on hirveän kiva, että ihmiset tykkää. Tapsan sanoi, että en vaihtaisi päivääkään pois, mutta en mä, no, mä pidän tätä koko hommaa niin maagisena, pitkäkestoisena rituaalina, ja mä haluan niin alkaa analysoimaan sitä peläten, että siitä poistuu jotain hyvin olennaista, joka tekee siitä ikään kuin matematiikkaa. Vaikka mä matematiikkaa rakastankin, niin tämä on yksi asia, mitä mä en halua lähteä laskemaan. Jos lapsi, totta vitus mä suosittelen, tämä on paras tapa ansaita rahaa koko maan päällä. Ehdottomasti väittää ihmisille, että on parempi kuin muut artistisesti. Tämä on niin kuin kieroin mahdollisen tapa hoitaa leipäpöydälle. Mistä mä oon äärimmäisen tyytyväinen. Mä rakastan taiteilijoita ja taidetta.